Olisiko kerrankin syytä harkita autokauppoja? Ainakin mielenkiinto heräsi, kun Lexuksen Pasi Hagström ehdotti tapaamista Vantaan kaivokselassa. Ja olihan tuota mitä esitellä. No niin Markku, meillä on tänään sulle varattuna täällä tämmönen spesiaalimpi Lexus RCF V8 moottorilla. 470 hevosvoimaa, 530 Nm vääntöä ja me varattiin sulle ihan tämmönen nimikkopaikka tähän, että no pääset, nyt pääset on jotakin. Nimenomaan. Tässä on tyyliä kerrankin hei. Ja kerrankin on muuten myös tuo heittomerkki oikeastaan. Se on tärkeä joo. Tätä vielä kotimaan maanteella harvinaista katusportmallia saa kolmella eri versiolla. Tähän testiversioon on upotettu se sporttisen ajoneuvon huipputaso. Tämä karboniversio on niin kuin se toppimalli sitten, että tämä on 9,5 kiloa kevyempi. Kun nämä karboni on sille takas spoileri katto konepelti, niin saadaan vähän painoa alas. Ja tässä on tosiaan se säädettävä takatasauspyörästö, eli sieltä pystyy valitsemaan track-asennon tai slalom-asennon tai sitten normaalien. Moottori onkin tehokkain Lexuksen koskaan valmistama V8. Mutta siis vapaasti hengittävä bensiinivoimanlähde, kun olemme Euroopassa tottuneet näissä kuvioissa jo vallan turbomaailmaan. Ja kyllähän Lexuksen niin kuin päämarkkina-alue on Amerikka ja sitä kautta se V8 varmaan siellä on se kova juttu, että Eurooppa on sitten enemmän ehkä menty pienempiin moottoreihin ja turboversioihin, mutta kyllähän koko ajan varmasti sitäkin teknologiaa kehitetään meidänkin tehtaan puolella, että tullaan ehkä pienentämään jossain kohtaa moottoreita. Tämähän on samanlainen tuote, millä Kovalaisen Heikki ajaa Japanin sarjaa, GT-sarjaa sitten, että siitä on kisaversio olemassa myöskin. Että. Hienoa, hienoa. Nythän me voidaan leikkiä Heikki Kovalaista. Tämä päivä. Strada Finlandese. Mikä se Markku oli se Lexus, mitä me silloin testattiin joskus pari vuotta sitten? Se oli yksi mun lemppareitani, LFA. Tää on isojen poikien leikki tällä autolla. Japanin paikka tehnyt taas hyvää työtä! Mä dikkaan tätä autoa. Se oli enemmänkin rata-auto ja siinä oli sitä jo niin sanottua superautofiilinkiä. Että... Mutta tää on varmaan aika kaukana kyllä siitä. No joo, kyllähän se on ihan eri. Niitä tehtiin joku, oliko se 500 kappaletta, mutta kuitenkin. Niin tää on vähän semmonen medium superauto, että tää on Gran Turismo. Tää Saudihan on aika makea, niin kuin kuulet. No se kieltämättä. Tää on niinku vanha V8. Ja sit mikä oot sä huomannut yksi asia, että se on, tää on erittäin äänetön auto. Se on totta. Erittäin äänetön. Penkit on tosi hyvät. Sit mikä yksi on, minkä mä niin arvostan paljon, tässä on ratin lämmitin. Tyylipisteitä ropisee myös sisustan Alcantara-verhoilusta. Näyttö toimii kätevästi sormea liuuttamalla. Mittaristo on selkeä. Voimanvälityksestä vastaa 8-vaihteinen automaattisuorakytkentävaihteisto. Vai tuleeko testikuljettajallemme ikävä 2 kytkimen katkotonta vetoa? Niin. Kyllä se kaksoiskytkin toimii hienosti. No se on niin monta kertaa kokeiltu, että... Ja tää ei kelaa, niin kun tää tulee kaikki vaihteet alasta ylös. Niin siinä suhteessa se on pieni tämmönen händäri, mutta toimiihan tääkin hienosti, ei siinä ole mitään, mutta... Kyllä mä oon sen kaksoiskytkin kannalla aina, niin kyllä se on toimiva. Mutta nää on taas näitä... Toinen tykkää äidistä ja toinen tyttärestä. Kummasta sä? Jaa. Saat vähän kuin stadin yössä perä heittää vähän sinne tänne. Joo, kyllä. Nuorena.